vanha FC Kongon kasvattu. Ei oo todellista! Morjesta, tässä on Keskitalon Miro ja tervetuloa tähän meidän uuteen sarjaan. Tää on tämmönen kivikova 1v1 challenge juttu. Tänään meillä on kyseessä pari pallokisaa. Eikö katsotaan kumpi osuu paremmin näihin ämpäreihin. Näytä olla se kohta mihin. Noin se tehty. Mä toinen. Vikahan menee aina. Hyvä. Yks tais mennä. Ei ollu niin hyvät tuon harjoituksis tänä. Älä viitsi, lasketaan. Vanha FC Kongon kasvatti. Näytti alussa ihan hyvältä, mutta sit loppuun kohden vähän hiipu. No niin, eli ekas kapa päättyi tasan, niin otetaan sit seuraava skapa. Eli tässä nyt vedetään jalkapallolla noihin maaleihin. Ja etumaisesta maalista on yhden pisteen ja taimaisesta saa 2. 5 laukaus molemmat. Kyllä meidän pitää nyt tossa jääkiekossa pysyä näköjään. Tää on helppo. Niin kaikki tietää, mä oon näyttänyt mun jalkapallotaitoja. Rautanen maalintekijä ollut tuolla joukkueen futiksessa, niin jatketaan siitä. Sieltä. Yksi riittää voittoon. Ois laskettu. Joo, eli toikin skapa päättyi tasan, niin nyt otetaan äkki kuolema, että pitää chippaa tommosen matalaa koripallo. Tähän tää päättyy. Sun jatkuu sit kisa. Kun se Olli Iisakan tyyli, ota kengän pois. Ei oo todellista! Kävikö? Sitten pyörittää. Ei ollu. Nyt on! Ei oo vieläkään, se oli näin lähellä. Musta on toi, että pitää laittaa poikki nyt. Toisena päällä. Se on siellä! Toi ei oo mahdollista. Kirottu kori. No se! Kyllä! Kiitos! Ensimmäisellä sisään. Hyvä fiilis. Noni, tässä kävi tällä kertaa näin, että vanhempi voitti. Sen varmaan kaikki nyt osasi jo arvata. Ja seuraavaksi olla sun vastustajaksi tulee Lemetyinen. Me nähdään ensi viikolla. Ehkä.